Hitto, hei vaan, se on suur leuka täällä ja tyhjä olut lasi merkitsee mahdollisesti sitä, että me laitetaan jotakin. Ja niinhän sen kävi, että olut testit, nehän saa jatkoa. Track Breweryltä Wandering Star, Dipa, Simcoe, Mosaic, Humala ja 8 kappaletta alkoholiprosentteja. Ihan tommonen tonnäköinen tölkki, se on oikeastaan aika tyylikäs. Se on vähän tommosta, ei nyt hirveen räväkkä, mutta silti tosi räväkkä. Ja ilmeisesti onko tää sit ihan brittiläistä tavaraa ja lähetään tästä nyt sit maistelemaan. Nyt on purnukka auki. Yleensä tölkistä nyt se tuoksu ei välttämättä mikään ihan hirveen hurja ole, mutta tässä on kyllä voimakas ja selkeä. Sinnehän se menee. On se nätin värinen. Tosi nätin värinen kyllä. Just se värinen, että se saattaa ehkä jopa vähän luiraista. Tuoksu on kyllä mukava, aivan älytön. Raikas ja semmonen hedelmäinen, kiva. Tuoksun perusteella ei kyllä uskoisi, että se on 8 pinnasta, mutta maun perusteella todennäköisesti. En ole muuten koskaan aikaisemmin tainnut edes koko kyseisen panimon juomia maista. En muista ainakaan. Jos olen, niin sit olen, mutta jos en ole, niin todennäköisesti sit en ole. No mausta tulee heti alkuun sellaista lievää hedelmäistä kepeyttä, mutta saman tien pukkaa aika tunkkaseksi ja tekee selväksi, että on kyllä on vahva 8 pinnainen. Se sama tyypillinen maku, mikä on usein tämän vahvuisissa dipoissa ja vastaavissa näissä. Mutta ei huono, ei missään nimessä huono, siis se on ihan kiva. Itse asiassa jälkimaku on hyvin vahva ja nyt tässä kohtaa niin suussa on jopa sellainen tunnelma, että olisi ollut jotain vähän vahvempakin alkoholia käymässä vähän. Hedelmäistä, mukavaa makua. Hiilihappoja on aika reippaasti, se on kiva. Tässä on pieni semmonen märkä villasukka tyyppinen ratkaisu, mutta hyvän makuinen ja toimiva. Ei tää nyt oo paras näistä kaikista vahvoista. Kyllä äkkiseltään tulee mieleen esimerkiksi vaikkapa Pyhästen se on se Tuusans IPA, niin tupla IPA, niin se toimii. Se on ehkä vähän parempaa, mutta tässä on sellainen vähän turhan ärhäkkä ja terävä vivahde ja sitten turhan tunkkainen ote loppuvaiheessa. Ei huono, ei missään nimessä huono kyllä. Aluksi tulee keveätä humalaa, makua, hedelmää kivasti, pieni makeus jopa. Sitä alkaa menee tunkkaisemmaksi, mutta ei liikaa kuitenkaan, siis vähän ehkä reilummin. Että se kelpaisi pienempikin määrä, mutta se on ihan kiva tunkkaisu, sellainen märkäsukka menikin ja sitten se loppuu hiljalleen. Jälkimaku on voimakas, yllättävän vahva. Kokonaisuus on kuitenkin ihan jees ja näinhän me päästään siihen 7.10. Toimii. Kannattaa maistella. Tää oli, taisi olla pieni webshopista tilattu. Sieltä niitä taitaa löytyä. Mutta ei siinä mitään, kiva kun kattelitte noltsikkatestiä. Nähdään taas. Moro!